kun muumit, Veikko, pappa, laulu, tuijottelu, laulu, muumitalon, laulu, pikku, pappa, myy, muumitalon, elon, eskille, 8 markkaa. Se tuijottelu, ilmi, arka, tuijottelu. Paksu soli. Muum. Sä. Puutu. He. Ei maa. Maa. Maahan. Maa. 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 Ei. Maahan. He. Maa. Sä. Ovi auki! Sotos mamma. Hamma. Ottaisitko sinä vielä kuumehua? Kuulitko sinä koputusta? Ihan kuin joku. Kuka? Mene katsomaan. Juu, minä tulen avaamaan. Olettehan te tatteja? Toki. Hyvästi. Hyvä hyvy. Lankka. Hei, kuka sinä äänissä olet? Voi, miten sos? Piruverta. Voi. Tuota En tiedä. Pientä lasta. Minä en pidä ollenkaan tuosta pipasta. Lol. Hän on täti. Ensi kerralla haluan postipakettiin raketin. Osos, ovi kiinni, osta lämmin. Siis... Suohta sinun hullu. Tuo noin niin... Housut. Ovatko nämä tädin? Hyvä vyhemmis. Takaisin nyt. Mims jos hänet siis ror. Mitä jos hänet sijoittaisi orpokotkotiin? Orpokotkotiin. Niin. En voi nukkua kun sinä laulat. Jaa. Wow. Hurraa! Paksu soli. Nipsulapas on jotain, mikä kilisee. Jaa. Yhdessä pussissa. Ahaa, minä ymmärrän. Ei. Kerrokia mitään. Nipsu, mitin? Tuoksuu vahva salsa. Aivan. Minä en kestä enää. Tulen ihan sairaaksi, jos pidättelen. Minä halkean kohta. Minun on pakko... Ei. Minulle tuli jotenkin raikas olo.